Haapamäen asema on 100 vuotta vanha. Kun VR yrittää päästä tappiokierteestään, historian kuvia ei kumarreta. Haapamäkikin hiljenee. 60-luvulla Haapamäen sivuutti yli 80 henkilöjunaa. 20 vuodessa luku on pudonnut kolmannekseen. VR:n työpaikkojen määrä Haapamäellä on pudonnut 50-luvun lähes 700 nykyiseen 250. No, rautatiehän on kasvattanut tämän paikan ja lähinnä nämä elämäympyrät on pyörinyt rautatieympyrällä. Joskus 15-20 vuotta sitten vielä hyvinkin voimakkaasti, mutta nyt on alamäki ollut ja se alamäen loppu ei ole näkyvissä. Onko täällä väki teidän mielestä vähentynyt ja elämänmeno hiljentynyt? No ei ainakaan yhtä paljon enää puukotuksia kuin ennen. Siitä sen näkee. VR on suunnitellut purettavaksi 580 kilometriä rataa parin vuoden sisällä. Henkilöliikennettä on väleillä Haapamäki-Jyväskylä ja Vuokatti-Porokylä. Muilla osuuksilla on tavaraliikennettä. Lopulliset lakkautuspäätökset VR tekee marras-joulukuun vaihteessa. No, ei tänne kyllä viittisi jäädä. Kuoleva paikka ainakin sen ratayhteyden Jyväskylään lakkauttaa. Tänne jäisi vähäisessä määrin liikennettä, mutta kun pikkuhiljaa osanen siitä liikenteestä, mikä nykyisin on, viedään pois, jäljelle jää vain rippusia ja näin uskoisin, se olisi eräänlainen kuolinisku paikkakunnalle. Haapamäki-Jyväskylän radan purkaminen tietää lopputiliä monelle Haapamäen VR-läiselle. Vaikutukset ovat myös laajemmat. Teollisuuden tavarankuljetus vaikeutuu. Nyt kiskoja käyttävät erityisesti puutavarayritykset ja yhtiöt. Keuruun päättäjät pelkäävät, ettei uusia yrityksiä kiskojen kadottua enää saada. Haapamäen yli 10% työttömyys karkaa käsistä. Kyllä nyt tarvitaan toimenpiteitä. Sen lisäksi luonnollisestikin yksityiset ihmiset, liikelaitokset, kaikki elävät siinä toivossa, että täällä voidaan jatkossa elää ja toimia. Onko se nyt lopullinen kuoli-isku tälle koko taajamalle, jos poikittaisliikenne lakkaa ja samoin muuta liikennettä supistetaan? Kyllä se on. Jos poikittaisliikenne lakkaa ja sitten asetetaan tarkkailualle Vilppula-Seinäjoki, niin tämäkin on vaan semmoinen pieni porkkana annettu siihen. Todennäköisesti sekin loppuu sitten vuoden päästä. Haapamäki-Jyväskylän välin purkaminen katkaisisi poikittaisliikenteen. Esimerkiksi Vaasasta Joensuuhun jouduttaisiin kiertämään Tampereen kautta. Valtion tilintarkastajat sen sijaan ovat huolissaan enemmänkin Haapamäen taajaman kohtalosta. He ehdottavat viime vuoden kertomuksessaan, että VR:n tulisi miettiä joidenkin toimintojen siirtämistä edes väliaikaisesti Haapamäelle. Minusta tähän valtion tilintarkastajien kannanottoon, siihen pitää pysähtyä ja kaikkien niiden päättäjien, jotka vastaavat Haapamäen tulevaisuudesta, niiden tulee myös osoittaa niitä toimenpiteitä, joita käsittääkseni valtion tilintarkastajat ovat lausunnossaan esittäneet. Siis toisin erityistoimenpiteitä, niin sanottu sijainnin ohjausta uusien työpaikkojen luomiseksi Haapamäelle. Rautatiehallituksesta kuitenkin todetaan yksiselitteisesti, ettei toimintojen siirtäminen keinotekoisesti jonnekin ole järkevää. Keuruun viimeinen ja hieman epätoivoinenkin yritys Haapamäen pelastamiseksi on turistipyydys ensi kesänä avattava höyryveturipuisto. Kaupunki on sijoittanut ensivaiheen rakentamiseen 10 miljoonaa markkaa. Tässä tulee äkkiä mieleen sellainen asia, että eikö tämä höyryveturipuisto, joka tähän on rakenteilla, niin ole tavallaan semmoinen symbolinen siinä mielessä, että Haapamäestä tulee tällainen elävä rautatietoiminnan museo. No sitä me emme suinkaan toivo. Kyllä lähtökohta on se, mikä tällä hetkelläkin on olemassa. Toisin on liikennettä ja valtion ylläpitää liikennettä on. Kyllä museokyläksi muodostuminen olisi liian
suuhimuotoinen muutos paikkakunnan osalta.